Kallio- ja kivipinnoille luotuja muinaisia kuvia kutsutaan kalliotaiteeksi. Niitä esiintyy kaikilla ihmisten asuttamilla mantereilla. Kalliokuvia on runsaasti myös suomalais-ugrilaisilla asuinalueilla Siperiasta Skandinaviaan. Kalliomaalaukset on tehty kalliopinnoille väriaineella, esimerkiksi okralla. Lähimmät kohteet ovat Suomessa. Kalliopiirroksia on syvennetty kallion pintaan hakkaamalla, leikkaamalla tai hiomalla. Virolaiset tuntevat Itä-Karjalan kivikautiset kalliopiirrokset, joista erityisen kiinnostuksen kohteina ovat olleet Äänisjärven kalliokuvat. Niitä Viron muinaistaideseura on tutkinut ja tehnyt tunnetuksi yli 40 vuotta. Päästäkseen Virosta Äänisjärvelle täytyy ensin matkustaa bussilla tai junalla Pietariin ja sieltä Karjalan pääkaupunkiin Petroskoihin. Привет, Тарту. До Тарту вот не доехать нам никак. В Таллине, видишь. Se nauholanteen luoma on nimi vähän vittu suussa. Jo näillä pysähdyspaikoilla on mahdollista tutustua Äänisjärven kalliokuviin Pietarin Eremitaasissa sekä Petroskoin valtionmuseossa. Molemmissa ne ovat esillä rantakallioista lohkaistuilla tai lohjenneilla paasilla. Kumpi on parempi? Okei. Пойдем туда. No sitten. Petroskoista pitää matkustaa laivalla vielä 100 kilometriä Äänisjärven itärannalle, jossa saavutaan Salan kylän satamaan, Vodla-joen suulle. Salasta pääsee helpoiten veneellä Vodlan alueen tärkeimmille kalliopiirrosesiintymille, Joutsenniemeen ja Kotskovoon, jonne pääsee myös kävelemällä noin 4 kilometriä polkua pitkin. Salasta Besov-Nosin alueen kalliotaidekohteille on matkaa noin 16 kilometriä, veneellä tai kävellen. Vaellus Besov-Nosille voi kestää melko kauan, 3. hiekkarantaa pitkin, sitten 3. metsäisessä maisemassa ja lopuksi 3. metsäpolkuja pitkin. Perille saapuneita odottavat kalliokuvalöydöt järven noin 6 kilometrin pituisen ranta-alueen niemekkeissä ja saarissa. Niissä on lähes 20 uteliaisuuden herättävää kalliopiirroskohdetta. Äänisjärven kalliopiirrokset on tehty nuoremmalla kivikaudella runsaat 6000 vuotta sitten. Kalliopiirrosten kivikautista ikää on selvitetty paikan päällä tehdyillä arkeologisilla ja muilla tutkimuksilla. Löydöt ja niihin perustuvat rekonstruktiot antavat myös käsityksen tekijöiden elämänoloista. Elanto saatiin kalastuksesta, metsästyksestä ja keräilystä. Metsästystä helpotti koira.
Ruoan valmistuksessa ja säilönnässä oli tärkeä rooli keraamisilla astioilla, joiden rikas kuviointi antaa käsityksen tekijöiden pitkälle kehittyneestä kauneudentajusta. Savesta muokatut astiat poltettiin nuotiossa, kunnes ne muuttuivat vahvoiksi ja kestäviksi. Niitä valmistaneista ihmisistä ei kuitenkaan ole jäljellä muuta kuin astioiden sisäpinnalla säilyneet sormenjäljet. Tulta saatiin jousiporan avulla tehdystä kuumasta hiilipurosta, jota käytettiin kuivan materiaalin sytyttämiseen. Näin sytytetyillä nuotioilla valmistettiin ruokaa, niissä polettiin saviastioita ja niillä lämmitettiin asuinsijoja. Vaatteina käytettiin kasviskuidusta kudottua kangasta ja metsästyksessä hankittua nahkaa. Työkalujen materiaalit olivat kivi, puu ja luu. Niistä voitiin valmistaa myös koruja. Kivikautisten äänisläisten maailmankuva, uskomukset ja elämäntapa on tallennettu erilaisina kuvina kallioille. Nykyään niiden tulkitseminen on kuitenkin vaikeata. Kalliopiirroksia kohdattaessa 6 vuosituhannen takaiseen ajattelutapaan liittyvä mytologinen lataus tulee kuitenkin havaittavaksi ja tarjoaa jännittäviä elämyksiä. Syventymiseksi täytyy tutustua koko alueeseen. Yhteensä on Äänisjärveltä tiedossa yli 1500 yksittäistä kuvaa, jotka kaikki on hakattu graniittikallioiden lähes vaakasuoriin pintoihin vesirajan tuntumaan. Tämä oli vaikeata kivikautisten työkalujen avulla ja siksi kalliokuvat ovat tuskin muutaman millimetrin syviä ja näkyvät paremmin vain pitkin kalliota suunnatussa sivuvalossa. Syvyyttä ovat ajan myötä vähentäneet veden ja jään vaikutukset sekä jäkälän kasvun aiheuttama eroosio. Muinaiset kuvat erottuvat selvimmin hierretekniikalla tehdyistä kopioista tai valokuvien tietokonekäsittelyn tuloksista. Äänisjärven kalliopiirroksissa on enimmäkseen kuvattu erilaisia merkkejä, vesilintuja, eläimiä, ihmisiä ja veneitä. Lukuun ottamatta 2 vaatimatonta puukuvaa, niissä ei esiinny lainkaan muita kasveja eikä elinympäristön kuvauksia.
Pääosa, noin 42% Äänisjärven kalliopiirroksista esittää vesilintujen kuvia, joista suuri osa muistuttaa joutsenia. Realististen joutsenten lisäksi niihin kuuluvat yksilöt, joilla ovat luonnottoman pitkät kaulat, epätavalliset lisäkkeet ja raidalliset kehot sekä kaksoislintujen kuvaukset. Lukumäärältään seuraava ryhmä, 13%, koostuu kuun ja auringon merkeistä eli astromorfeista. Näiden piirrosten perusmuoto muistuttaa täysikuuta tai aurinkoa tai puolikuuta, johon yleensä liittyy 2 viivamaista lisäkettä. Astromorfeja on tulkittu ansoiksi, kosmisiksi symboleiksi ja kalenterimerkeiksi. Muista symbolimaisista kuvista ovat erityistä huomiota saaneet osakseen sauvat, jonka yläosassa on viuhkamainen levennys. Eläimen kaltaisista eli zoomorfisista kalliokuvista löytyy eniten hirveä tai peuraa muistuttavia, joiden osuus on 8% kokonaismäärästä. Poikkeuksetta kaikki nämä ovat sarvettomia. Sarvet puuttuvat jopa veneiden keuloja ja sauvoja koristavista hirvipäisistä lisäkkeistä. Muita eläimiä on kuvattu 4% eläinkuvista. Ihmisiä muistuttavia eli antropomorfisia kalliopiirroksia on 7% kaikista kuvista. Niistä puolet on kuvattu sivusta ja puolet edestä. Niille on usein ominaista tanssiasento, hybridisyys eläinten tai lintujen kanssa, jopa puun kanssa. Monella on korostetut pohkeet, joskus ihmiskuvat ovat kolmisormisia. Tunnetuin Äänisjärven kalliopiirros on Besovnos-niemen ainutlaatuinen 2,5 metrin pituinen antropomorfi, jolla on 5 sormea, verrattain kapeat raajat, neliskulmainen vartalo ja pää. Ihmisen kaltaisia kuvia on tulkittu mytologisiksi sankareiksi, totemistisiksi esi-isiksi ja samaaneiksi. Kalliopiirroksista 5% on veneen kaltaisia. Niiden keulaa koristaa usein hirvenpää. Pystysuorat viivat veneissä edustavat ihmisiä. Noin puolet veneistä on tyhjiä. Venekuvien aluksien on tulkittu kuljettavan kuolleiden sieluja. Noin 2% on ainutlaatuisia, vain yhden kerran esiintyviä kalliokuvia, joista kiinnostavin on Joutsenniemen niin sanottu ihmemylly. Vertaa Kalevalan Sampo. Eri kohteiden piirrosten teematiikassa ja tyylissä on selviä yhtäläisyyksiä, mutta löytyy myös eroja. Vesilintuja on poikkeuksetta kaikissa löytöpaikoissa. Niiden osuus 63% on suurin Vodlan alueen kallioissa. Besovnosin alueen piirrosaiheet eivät ole noin yksipuolisia. Samalla tämän alueen useiden esiintymien aiheiden välillä on melko suuria eroja. Esimerkiksi Besovnosin länsiniemessä ei ole auringon ja kuun merkkejä lainkaan, vaikka kaikki muut piirrostyypit ovat edustettuina. Jotkut tämän ja Periniemen kalliopiirroksista tuntuvat viittaavansa myös mytologiseen toimintaan. Kalliopiirrosalue levittäytyy noin 25 kilometrin pituiselle rantajaksolle ja jakaantuu 2 suurempaan kokonaisuuteen, pohjoiseen Vodlan alueeseen ja eteläiseen Besovnosin alueeseen. Kaikki kohteet sijaitsevat niemien ja saarten rantakallioilla lähellä vesirajaa.
Vodlan alue koostuu 3 klusterista, joissa on yhteensä 6 kohdetta. 3 Joutsenniemessä, 2 Vodlan suussa ja 1 Bolshoi-Koletsin saaressa. Oletettavasti Vodlan alueen kalliopiirrokset edustavat Äänisjärven kalliokuvien nuorinta kerrostumaa. Joutsenniemen kalliopiirrokset löysivät Kadi Pajupuu ja Pilvi Klaasen Viron muinaistaideseuran tutkimusmatkalla vuonna 1986. Joutsenniemen 3 löytöpaikasta tunnetaan noin 200 yksittäistä piirrosta. Niille on ominaista suurten ja erittäin suurten joutsenkuvien runsaus. Kookkaimman hahmon koko pyrstöstä nokkaan ylittää 4 metriä ja se on myös suurin piirros Karjalan kalliotaiteessa. Kotskovon piirrokset on hakattu Vodlajoen suun oikeanpuoleiseen rantakallioon. Täälläkin ovat joutsenkuvat hallitsevia. Kotskovosta on löydetty yhteensä 140 kalliopiirrosta. Valitettavasti ne ovat erittäin huonosti näkyvissä. Besovnosin alueella on yhteensä 19 kohdetta 6 klusterissa, 1 Karetskin niemessä, 7 Periniemessä, 3 Besovnosin niemessä, 4 Kladovetsin niemessä ja Tsornajajajoen suulla, 1 Kasin niemessä sekä 3 kohdetta Kurin saarissa. Piirrosaiheiden monipuolisuudesta päätellen tämän alueen kalliokuvat on tehty ennen Vodlan alueen kuvia. Karetskin niemeltä tiedetään yli 230 yksittäistä kalliokuvaa, joista suurin osa on huonosti näkyvissä. Koko kalliotaidealueella ne poikkeavat sijaintikorkeuksien välien eron ja monimuotoisuuden puolesta. Erityispiirteenä on myös auringon ja kuun merkkien runsaus. Siellä niitä on lähes yhtä paljon kuin vesilintukuvia. Peri jakaantuu 7 pienempään niemekkeeseen ja 1 pikkusaareen lähellä rantaa. Piirrosten lukumäärä täällä on koko alueen suurin, yhteensä 610 yksittäistä kuvaa, joista noin 100 on kuljetettu lohkareina Pietarin Eremitaasiin ja Petroskoin museoon. Noin 1/3 sikäläisistä kalliopiirroksista esittää vesilintuja ja yli 1/5 on kuun ja auringon merkkejä. Osa perin piirroksista on löydetty aivan äskettäin kalliopaasista, jotka ovat aikoinaan keväisen jäänlähdön vaikutuksesta irronneet kalliosta ja työntyneet pois alkuperäisiltä paikoiltaan metsän reunaan. Besovnosin pohjoiskallio on piirrosten määrältään suhteellisen vaatimaton. Kuvia tunnetaan siitä vain 40 kappaletta, mutta ainutlaatuisuutensa vuoksi ne ovat olleet laajasti esillä kirjallisuudessa ja niitä on käytetty kuvituksissa. Niistä tunnetuin on yli metrin pituinen kuva raidallisesta pitkäkaulaisesta joutsenesta, jota on pidetty muinaisten asukkaiden maailmankaikkeuden ilmentymänä.
Suomalais-ugrilaisia kansoja tutkiva Fenno-Ugria-säätiö on ottanut sen logokseen. Piirrosten kokonaismäärältään 180 on tämä niemi alueen 3. Kuvia hallitsevat vesilinnut, jotka erottuvat koon, muodon ja kuvaustavan mukaan. Ne kytkeytyvät usein kallion halkeamiin ja niissä esiintyy hybrid-isyyttä muiden piirrosaiheiden kanssa. Temaattinen erikoisuus on kuun ja auringon merkkien puuttuminen. Tunnetuin on Bezov-Nosin jättimäisten kalliopiirrosten kolmikko, johon kuuluvat noin 3-metriset ihmisen, monnin ja saukon hahmot. Näitä jättiläisiä pidetään koko kalliotaidealueen vanhimpana kerrostumana. Kristinuskon tulon myötä hakattiin ristit ihmiskuvan ja yhden joutsenen päälle. Kladovets-klusteriin kuuluvat Kladovetsin niemi ja Tsornajajoen suulla oleva kallio. Täällä on kivikautinen ihminen myös asunut. Kladovetsin punertavanpintaisista kallioista tunnetaan hieman alle 50 yksittäistä piirrosta, jotka ovat paikoin selvästi näkyvissä. Tämän niemen itäpuolella laskee ääniseen Tsornajajoki, jonka suulta Korjushinin niemestä on myös tiedossa runsaat 20 kalliopiirrosta. Näistä kiinnostavimpia ovat pienen kallioluodon 2 karhun ja hiihtäjän hahmot. Gasin kallioniemen noin kilometrin pituisen rantakallion ainoa löytöpaikka sijaitsee niemen kärjessä. Siitä tunnetaan 17 suhteellisen vaatimatonta hakkausta, joista suurin osa esittää vesilintuja. Kalliotaidealueen eteläisimmät kohteet sijaitsevat 2 Kurin saaressa. Niiden 3 eri kohteesta tiedetään yhteensä runsaat 60 kalliokuvaa, 15 piirrosta pienemmästä saaresta ja 49 piirrosta suuremmasta saaresta. Niiden ainutlaatuisuus ja syrjäinen sijainti saaressa tarjoavat katsojalle aina elämyksen. Tunnetuimmat ovat Bolshoi Kurin kärjessä olevat raidallisen joutsenen, hirvien ja aurinkomerkin kuvat, muuta kalliota tummemmassa ja sileämmässä soikiossa. Tätä kuvaryhmää on tulkittu alkukantaiseksi myytiksi maailman luomisesta. Kiehtova on myös pienemmässä saaressa oleva piirrosryhmä, josta löytyvät kalliokuvien kaikki tyypilliset edustajat. Äänisjärven kalliopiirrosten sijainti vesirajan tuntumassa ja niissä esiintyvät hahmot viittaavat usein myyttiseen sisältöön. Ilmeinen mytologinen tausta on joillakin yhdistelmäpiirroksilla: hirvijoutsen, hirvilaiva, hirviaurinkomerkki, ihmisjoutsenet, valasjoutsen, kaksipäiset olennot. Myytteihin viittaavat myös ihmisten pohkeen hypertrofinen esitys, valuveden virrassa luikertelemaan lähtevän käärmeen kuva, joutsenten ylipitkät kaulat ja niiden yhteys kallionrakoihin, yhteys väripoikkeamiin tai muuhun erityiseen paikkaan kalliossa ynnä muuta. Joissakin kohteissa on myöhempiä kalliopiirroksia luotu aiempien päälle. Tällaisten niin sanottujen palimpsestien analyysi paljastaa, että Äänisjärven kalliopiirroksien vanhimpina hahmoina voidaan pitää kuun ja auringon merkkejä sekä hirvikuvia. Lukuisat vesilinnut, antropomorfit, veneet ja toiminnan kuvaukset saattavat olla tehty myöhemmin. Äänisjärven kalliopiirroksien tutkiminen juontaa juurensa yli 1,5 vuosisadan taa ja liittyy Tarttoon. Ensimmäiset 80 kalliopiirrosta löysi vuonna 1848 geologi ja myöhemmin Tarton yliopiston mineralogian professori Konstantin Krevink. Kalliokuvien tutkiminen ja uusien ryhmien löytyminen on jatkunut tähän päivään asti. Tunnetuimpia Äänisjärven kalliotaiteen tutkijoita ovat Gustav Hallström, Aleksandr Linevski, Vladislav Ravdonikas, Konstantin Lauskin, Juri Savvatejev, Abram Stoliar, Nadezhda Lobanova, Aleksandr Sulnikov.
Väinö Poikalainen, N. Ernits sekä joukko muita. Viron muinaistaideseura on tutkinut Äänisjärven kalliopiirroksia runsaat 3 vuosikymmenen ajan. Ensimmäisen retkikunnan järjesti virolainen tutkimusryhmä vuonna 1982 Ulo Kestlasen johdolla. Vuosina 1983–2014 tehtiin Äänisjärvelle tutkimusretkiä Väinö Poikalaisen johdolla. Retkillä tehtiin mittauksia ja kerättiin aineistoa kohteiden ja piirrosten kokonaisvaltaista kartoitusta varten. Samanaikaisesti kopioitiin kalliopiirroksia ja niiden ryhmiä paperille tai kankaalle sekä valokuvattiin niitä. Dokumentointityön yhteydessä etsittiin myös uusia piirroksia. Tartossa koottu aineisto työstettiin tietokonekäsittelyllä karttoja, löytöpaikkoja ja piirrosryhmien kaavoja sekä yksittäisiä kalliopiirroksia esittäviksi graafisiksi tiedostoiksi. Graafinen aineisto yhdistettiin GPS-koordinaattien avulla yhtenäiseksi kokonaisuudeksi. Retkillä kopioitua ja muulla tavoin tallennettua aineistoa on esitetty myös lukuisissa kotimaisissa ja kansainvälisissä näyttelyissä. Osa siitä on pysyvästi esillä Palmsen muinaistaidekodan galleriassa. Väinö Poikalainen ja N. Ernits laativat kenttätöissä tallennetusta aineksesta 3-osasisen kokonaisjulkaisun Äänisjärven kalliopiirroksista. Sen ensimmäinen Vodlan aluetta käsittelevä osa julkaistiin vuonna 1998. Toinen osa julkaistiin vuonna 2019 ja se käsittää Bezovnosin alueen, Karetskin ja Perin kohteita. Kolmas osa sisältää saman alueen materiaalia Bezovnosin, Kladovetsin, Gasin ja Kurisaarten kohteista ja se julkaistiin vuonna 2021. Pian englanninkielisen kokonaisjulkaisun viimeisen osan ilmestymisen jälkeen Äänisjärven kalliopiirrokset liitettiin Vienanmeren kalliopiirrosten kanssa Venäjän kulttuuriperintöinstituutin aloitteesta 27. kalliotaidekohteena Unesco:n maailmanperintölistalle erinomaisena esimerkkinä Pohjolan kivikautisten heimojen luovuudesta. Karjalan kalliopiirroksia lähin vastaava Unesco:n maailmanperintökohde sijaitsee Altassa, Pohjois-Norjassa ja lännessä Tanumin pronssikautinen kalliopiirrosalue Ruotsissa. Muita lähimpiä Unesco:n maailmanperintökohteita ovat eteläiset Kobystanin kalliopiirrokset Azerbaidžanissa ja Valcamonican kalliopiirrokset Italian alpeilla. Äänisjärven kalliopiirroksiin voi tutustua myös ilman vaivalloista Karjalan matkaa vierailemalla Palmsen muinaistaidekotan näyttelyssä, jossa on kalliopiirroskopioita ja muuta aineistoa. Lisäksi muinaistaidekota toimii kesäisin kulttuurikeskuksena, jossa järjestetään muun muassa vaihtuvia näyttelyjä, teemapäiviä ja konsertteja. Tervetuloa muinaistaidekotaan tutustumaan kalliotaiteen ihmeelliseen maailmaan.